Hei joo. Jos sulla ois yksi mahdollisuus vetää ihan helvetinmoiset pärinät, tarttuisitko siihen? Vai et? Joni ja Viljami, Makeamäe, yksiltä koon pihas päristellään, kun siihen ilmestyy joku hullu kuin ES-tölkistä tullu. Vanha mies tuo katseli meitä ja itki. Joni vain energiajuomaansa litki. Lopulta kysyimme, mitä vittua? Vastausta saaneet emme tarvittua. Vanhus se huokaisi, nykynuoret, jonnet, myymit ja pissishuorat, helvettiin menossa on tämä maa, kun spurdo jonnet kaduilla hengata saat. ei vittu mage, totesin vain. Ei vanhusta enää ole näkynyt lain, mut sanansa edelleen vaivasi mieltä kuin punainen Red Devil kirvelee kieltä. Jonnen masennukseen sairastuin siis, vaikka elämäni oli 5/5. Värisee, kytätkin tärisee, kun meikä jonnet kylillä on taas. Mopoilla me kielitaan, meemiäkin huudellaan, Nepo ES Radio Time Crow. Menkääs pois väristelemästä kun asiakkaat pelästyy. Ei oo helppoa jonnen elämä. Ei oo helppoa.